huomenta oppilaat. Hyvää huomenta oppilaat. Huomenta. Elikkä tänään me kertaamme toista maailmansotaa ja sitä kuinka juutalaiset polttivat saksalaisia. Ja sitten kerrotaan myös maailmansotien lisäksi Rooman valtakuntaa ja sitä mitä tulee Brutukseen, Julius Caesarin poikaystävään, salamurhaajan. Ja sitten mä kirjoitan vähän muistiinpanoja, niin laittakaa sitten ylös. Toisen maailmansodan... Elikkä Englanti ja Ranska harjoittivat Saksaa kohtaan. Sekin menetyksen jälkeen oli sitten oikeastaan Englannin ja Ranskan myöhäistä enää estää Saksaa. Ja toinen maailmansota alkoi, kun Saksa hyökkäsi Puolaan. Mitä toi kruunu tarkoittaa? Noin. Ja... No, oliko selvä? Oliko kaikki selvä?